Valitse tukeva selkänoillinen tuoli. Istu tuolilla ryhdikkäästi, jalat tukevasti lattiassa. Kurotukset tuolilta sivuille. Kurota kädellä rauhallisesti kohti lattiaa, vuorotellen oikealle ja vasemmalle. Ilmanyrkkeily. Nosta kädet rintakehän eteen, vie käsiä rauhallisesti vuorotellen eteen kuin nyrkkeilisit. Tuolihiihto. Nosta kädet koukussa sivuille, liikuta käsiä ikään kuin hiihtäisit, jalat eivät liiku. Olkapäiden pyörittely, kädet koukussa. Aseta kädet olkapäiden päälle ja piirrä kyynärpäillä ympyrää. Vaihda välillä suuntaa. Olkapäiden pyörittely, kädet suorana. Aseta kädet suorina sivuille ja piirrä sormenpäillä ympyrää. Vaihda välissä suuntaa. Keskivartalon kiertäminen. Aseta kädet toistensa päälle rintakehän eteen. Vie käsiä sivuille niin, että keskivartalo kiertyy. Ranteiden pyörittely ja sormien avaaminen. Pyörittele ranteita ympäri molempiin suuntiin. Välillä avaa sormet ja laita ne takaisin nyrkkiin.